No niin, katsotaan millaista ajella uudella puolisähköautolla, eli ladattavalla hybridillä, mikä on täysin avustettu. Eli tässä on kaiken maailman ohjausavustimet. Tämä ilmoittaa joka liikennemerkin. Tämä tekee koko ajan jotain. Tämä piippaa jostain koko ajan. Tätäkö on ajamisen nykyaika sitten? No niin, nyt esimerkiksi ohjausavustin otti kiinni. Eli tää yrittää kääntää itse. Jos mä menen liian lähellä reunaa, niin mä tunnen semmosen nykäyksen ohjauspyörässä, kun tää yrittää kääntää itsestään. Katsotaan, mennään tuolta. Pieni hetki, käännytään. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Ei tapahdu mitään pelottavaa nyt ainakaan. No niin. Sitten mennään. Koitetaan laittaa sähköajo päälle. Tosta napista me saadaan. Noin. No niin, nyt me mennään sähkö. Aha, ei me mennäkään sähköllä. Okei, eli ei me voidakaan käyttää sähkötilaa, koska nopeus on liian suuri. Nopeus on 60, niin silloin ei voi käyttää sähköä. Okei. Eli se siitä ympäristösuojelemisesta. Kannatti maksaa hybridiauton. Mä näytän kohta ohjausavustimen toiminnan, kun selviydytään ekaksi näistä mutkista hengissä. Noin. Niin nyt jos mä en ohjaa, niin katsotaan mitä tää tekee. Ei mitään. Joo, eli nyt se ei sitten korjaakaan. Entä jos mä menen tonne? Ei korjaa, eli ei toimi ohjausavustin. Sitten se ottaa yhtäkkiä kiinni itsestään. Joo, ei. Nyt se ei tunnista, että me ajettaisiin ojaa, niin se ei auta lainkaan. Sitten kun me ajetaan normaalisti, niin yhtäkkiä mä tunnen ratissa semmoisen tämmöisen, kun se rupeaa tekemään, että se alkaa korjata mun ajamista. Ei. Siis jännä homma, että nyt se ei auta ollenkaan mua. Eli nyt se antaa mun ajaa sit niinku pöpelikköä. Juu, ei vittu oikeesti. Nyt mennään sit pöpelikköä oikein kunnolla. Ei saatu nyt näytettyä, millä tavalla se korjaa, koska se ei korjaa. No, pistetään nyt niin sähköajo taas päälle, kun me ollaan kerran maksettu kallista hybridistä ja sähköstä. Ei me laitetakaan, kun nopeus on taas liian suuri, kun mennään yli 60, niin ei voi sähköä käyttää. Tää ei toimi silloin. Sitten on pakko käynnistää polttomoottori sitä varten. Koitetaan, jos me pysähdytään nyt tähän, niin saataisko me se EUn kovasti hehkuttama sähköominaisuus vihdoin ja viimein käyttää. Noin. Nyt on EV ready. EV mode päällä. Noniin. Nyt me ilmeisesti mennään sähköllä. Jee. Nyt me ollaan ympäristösuojelijoita. Me mennään sähköllä. Ei me mennäkään. Kaasupolinta on painettu liian paljon. Okei. Selvä. Joo. Nyt me käytetään sitten taas dinosaurusmehua. Kun niin kaasupolinta on painettu liian paljon, niin ei me voida nyt sit sähköä enää käyttää. Joko tää auttaisi meitä, ettei me mennä ojaan. Joo, kato, nyt se korjasi. Hihi, ollaan lähellä reunaa. Alright! Ei mitään, tämmöisellä nykyaikaisella ufolla mennään täällä, mikä välillä auttaa meitä, välillä ei auta. Tässä on sähköinen ajo, mikä ei toimi, kun kaasupolinta on painettu liian paljon tai mennään yli 60. Ja sitten vilkuttelee vähän väliä noita liikennemerkkejä. Ihan niin kuin mulle itsellä olisi silmiä päässä. Tämmöiseksi autot halutaan nykyään, että ne tekee käytännössä kaiken ihmisen puolesta, mutta sitten ne ei kuitenkaan tee tai ne tekee väärää aikaa. Ja sitten halutaan, että ihmisillä on sähköautot tai ladattavat hybridit, mutta kuitenkaan sitä sähköominaisuutta ei voi käyttää, koska kaasupoljinta on painettu liian paljon ja nopeuttaa kuitenkin sitten 60 kilometriä tunnissa. Tää on vähän vielä niin tää homma jotenkin aivan perseellään. Tämmöstä.